5, 4, 3, 2, 1. I will never fail the war chief. Addy. Heroes gives me strength. 5, 4, 3. Toi eka saattaa olla semmonen, mihin kunnolla käyttää. Ei tarvii ihmetellä. Heroes gives me strength. 5, 4, 3, 2, 1. Addy. You dare challenge the war chief? Tappaka tää. 5, 4, 3, 2, 1. Save. You witness the might of the true horde! Okay. Addy. Hiilatkaa viiksen. Beware. Ei. Jousa. 5, 4, 3, 2, 1. Hädi. Beware. En tiivannu saatiota. 3. 5, 4, 3, 2, 1. Ready. Beware. 5, 4. Souki tästä safe zonan. 2, 1. Safe zone. Jos bossi jäis, me jätään tuli bossi. Hyvä. Siis pelis. Heitä sakri. Älä taun. Safe. This harsh war chief will overwhelm you. Mä en nyt soukkelaan. Okei. Addy. Viiks lähti hiil? Viiks lähti hiil? Juu, onks jotain käsyä mana? Juu. Mana ynni. Pitää heti kun saat niiltä. 10 sekkaa ennota seuraavaa eli sun tarvitaan taas. Ari. Challenge the war chief. 5, 4, 3, 2, 1. Mä näin. Nostakaa hepä. Resatkaa. Mahdoks. Nos. Rauhoittakaa. Nostakaa se on. Pakari.
5, 4, 3, 2, 1. Oliko se kolmas? Joo. Ostakaa pois sieltä. Pois sieltä. Sakri. Heitä Iron Park. Please. Okei. Mahtavaa. Yes. Helppo. Vihdoin. Tuli sieltä se riippi. Siinä